mutta meillä on Barney mukana. Nyt me voitetaan tää. Rautainen ammattilainen. Rautainen ammattilainen, joo. Nauhoitatko sä muuten tätä peliä? Joo, totta kai. Hymyä. Nice. Hello! Täällä moi. Taas. Pitkästä aikaa. Onks mulla tässä käsikranaatissa valo? Kyllä näyttää. Hyvin varastulta ja käsikranaatteja. Mennään kattoo mitä täällä löytyy. Täällä on aseita ja varusteita. Joo, tässä oli semmonen homma, että toi se pitää sinne granaatti saada. Dropships. They'll be coming from the roof. If we want to get through these shields, we'll have to take out the generators one at a time. Eli noi pallot tuolla. Muistuuko mieleen? Juu. Ouch. Täällä on turretti. Se oli siinä. Nice. Hei, on lisää. Multa loppuu tota noin, niin granaatit meidän hakemaan lisää. Ei toi toimi siihen. Ei oikein. Mä voin kattaa granaatilla. Tais mennä ohi. Ei mennä. Osui. Täällä on sitten granaattilaatikko, että kyllä niitä löytyy. Tää pitää päästä pois. Joo, virta pitää saada vaan poikki. Joo. Täällä on ainakin tommonen yksi generaattori. Tasaisiks mä tästä? Joo, tää päästää sen, okei. Okay. Okei, siinä on kaksi turrettia. Okei, yksi pois pelistä. Vielä yksi jäljellä. Kimpas ei vissiin osunut. Noin. Vasemman puolen on vielä hengissä. En saanut sitä. Mä kokeilen. Joo, eikä jos ette mielellään niin kuin estäisi sitä oviaukkoa. Vai oliko sinä Barney tiellä? Barney the Dinosaur. Joo, tässä on vähän liikaa porukkaa. Mä menen toiselle. Me ollaan kaikki täällä. Ja nyt tässä on vähän liikaa. Mä menen täällä. No joo. Oh, joo, mitä vittua? Alright, back in business. Jos piti pistää... Okei, se on itseasiassa parempia noin Claymoret tohon hommaan. Ai jaa, se meni.
Joo. Toi Barney nyt väistäis. Barney, no niin. No niin, nyt se. Eiku niin, se on toissakin suunnassa jotain toi lisää. Nauka tänne eka. Okei. Okay. Mennäänkö me samaan vai hajaannutaanko? Mulla on sama kai. Pitäis varmaan mennä samaan sitten. Joo. Missä me ollaan? Tää on yläkerta. Tää on se yläkerta, joo. Kompin ääni. Hittu, se on takaa, joo. Okay. Takaa tulee. Ots. Vittu, joo, ne tuli tuohon sisälle. Mä se ampui superpallon sisään. Voi paska. Okei, mä synnyin tänne. Okei, mä tuun teidän kanssa sinne mieluummin. Mä en mene vielä tänne eteenpäin. Tehän tää vaikka sit myöhemmin. Ouch. Ai niin, siinä oli miina oikeesti. Hopper. Hopper. Ai te vaihdoitte paikkaa. Niin, niin tää on tää ihme laserhuone. Niin. Tehän vaikka tää eikä okay. Olisiko mitään. Okei. Okay. Ei vittu! Ei jumala, oh! Mä edes nähnyt tota vitun laseja. Miksi ammut granaatin? Meni ihan maaliin. Melkein. Mitähän tuolla saa tuota? Saa tuota turettia mitenkään tuhottu? Ei varmaan. Joo, ei näemme. Kompineen tulee. Takana. Hankala, kun ei tiedä mistä. Varo. Sain granaatin sinne.
Mä en tiedä, mitäs me mennään pois tästä niinku, niin ne voi olla, että ne turretit menee takas tota sinne. Joo. Sinne, tuota, tuu vaan Nikola tänne, niin tota, katsotaan, ne saattaa olla, että ne jää siihen, koska me ollaan siinä kohteena, niin ne pysyy siinä, niin jos ne menee pois näkyviltä, jos me ollaan täällä pois hetkellä. Mut siinä on noita NPC:itä nyt ampumassa. Barney. Niin, Barney vietyy. Jostais jonnekin vähän kauemmas vielä. Jääkö se nyt sinne? No on sieltä kulman takaa tuli vaan, ja yhtäkkiä se oli tuolla ja nyt. Jätkä teleporttele. Joo. Ei, kuka tää on? Kuka tää tyyppi tässä on? Mitä? Se on meidän henchmaneja. Tääkin on Barney. Voi kyrpä. Joo, se on kloonautunut. Pääsin läpi. Juoksemalla. Oi. Kun on speedruni. Nice. Mä rynnytään Ramiin tuloksi tulee tuota suojakentän takaa. Alright, mennäänkö tuota, mistä kautta on tullut tässä? Tää on tullut tehty. Tää on se, mistä me tultiin se. No, jotenkin varmaan tää pitäisi saada nyt tää energiakenttä pois. No siis se patteri on otettu pois. No, rynnimellä pääsee. Jaa. Joo, tän pitäis ehkä olla alhaalla. No. Skriptit virtsaakin niin. Tuule. Onks tää nyt taas? No, kai sit, niin. Ouch. Tai sitten pitää vaan mennä takas tuota samaa reittiä, mistä tultiin. Yksi kerrallaan. Yksitelle vaan kokeillaan mennä. Ei vittu, missä täällä on ne tuhletteja, voi jumala. Se oli just päällä. Oli paska. No niin, kiva homma. Täällä on kaksi Barneyta odottamassa meitä. Pääsit sä läpi? Juu, pääsin läpi. Barney on kloonautunut. Pääsin kans. Lyppeni vielä. Nice. Yes. Alright, sitten varmaan viimeinen. Tänne suuntaan. Sitten horde-moodi. Vittu! Oi saatana saatana. Oi. Tulee. Tänne me kyllä miinoon. Varokaa superpalloa. Me itse asiassa ovea tuo Henri Noikola pullu. Oh shit. Okei, okay, no siinä on miina. Tipahdin. Siinä on miina odottamassa. Joo. Joo, mä kuolin. Ei, tulee läpi vissiin ihan kohta. Joo. Tuli läpi.
tuli. Ammuksesta alkaa vaan loppu. On. Me ollaan koko kompinen armeija tuhottu. Mulla on vähän hiiliä. Mulla on 10 HP. Tossa on seinässä. Kristilleen taas tasaja. Superpallo lähti. Hiltas toisiamme hetkinen. Tarukaa superpallo. Barney on täällä ja tulla alhaalla samaan aikaan. Okay. Se on semmonen... Tää on dimensionaalinen tyyppi. Olisiko sillä, että Barney kuoli tai jotain? Joo, Barneya ei saa tappaa. Sillä ei ole enää niinku... Se oli vähän HP, että mä en kestänyt kauan. Katolla, mites pääsee katolla? Täällä on 3 Barney. Joka sille yks. Oi vitsi, sieltä tulee porukkaa, se tulee jo trikana porukkaa! Sinne vaan! Heittäkää vaan granaatteja sinne, niin kyllä lähtee. Koita kestää, niin kun me ollaan kuolleita molemmat. Lisää kapinaa. Juu. Barney hoitaa. Keep these gates open long enough to make a difference. Go on up and connect the sky bridge. We need to let reinforcements come through from every possible direction. If any more citizens come through, I'll send them up to find you. Who's the real Barney? Täällä on sinkomaas. Te tiedätte, mitä se tarkoittaa. Kyllä. Tuuletti. Ai ai ai. Vittu, kun ei saa sitä. Hyvä. Tarvitaan hipoja. Tulee ylhäältä kohtaa. No niin. Sitä hoopeta. Aa? Mulla on 9 merkittyä kyllä. Mulla on 8 merkittyä. Nyt tulee luotia vähän joka. Pysykää vaan siellä sisällä, tuolla tulee ihan joka puolelta luotia. Siellä oli tyyppejä katolla. Ne maa täytyy puhdistaa sieltä katolta. Joo, tosta oven suusta saa aika hyviä shotteja varmaan kyllä. Mulla on 48 merkittyä, mä voin hilata teitä vähän, jos tarvitte. Ei tarvin, mä synnyin 100-sella. Joo, sama. Mulla on sulle ei ole. Tän on kans medikki alakerrassa. Mä hei tapan itteni. Niin joo, siltä voi toki. Okei. Vastakkaisella katolla. No okei, tässä on ainakin tässä jousessa on kiikari tähtää. Ampuu tuolta, joo, tuolta vastakkaiselta jostakin. Rapoin yhden sniperin tuo kaukana. Hyvää. Täällä on kunnon sota käynnissä. Tripodi alhaalla. Alhaalta ampuu. Tripodi. Vedetään vaan.
Tässä on muuten yksi medki. Miina. Saatko se? Onks noin meidän vai? Hetkinen. Miina. Ei kun on ne meidän. Ilmeisesti. No vihreällä. Takaa tulee. Eiku jaa, se on tommonen alus. Otetaan HP:tä ja armoria. Signo pitää jättää. Yksi ruma. Eneitä alas. Ouch. Ei menny aidasta läpi ohjus. Jaa, se tulee lisää. Nyt tuli alus. Nyt tulee jo. Dropshippi tuli. Ai niin, toi avautuu ja se tulee lisää. Sieltä tulee kombina. Mistähän ne menee? Ovi auki, ovi auki. Kertiä tulee, hyvä. Right, vedetään vaan. Kestäs. Kättää. Ja vittu tää. Ihan loppu luorit. Luorit tästä. Jouset. Siinä on nappi sun vieressä. Painoin jo. Painoin jos. Cover me while I reload. Tää jatkuvasti tuntuu siltä, että me pelataan hardilla. Yksin peli hardilla on siis eri asia kuin se on easy niin kuin monin pelissä. Niin, tää itse asiassa normal vaikeusasteella ollaan pelattu tätä. Kyllä, kyllä. Tää oli, no toisaalta nyt tää, ei tää nyt niin vaikea ollut mitä on viime kerralla ollut, kun no turretti horde mode. Yppeen. Hei, tripodeja vastaan. Hei, everybody, follow Freeman. Excuse me. Excuse you. Okay. Tripodeja vastaan päästä. Oh, snap. Oho. Täällä on sota. Mistäs löytää lisää granaat noita singon pukkuteja?
Mun mielestä tästä piti vaan mennä. Täällä on putki. Putki mun luona, mistä pitää mennä eteenpäin. Tässä on talo vieressä. Täällä on sinkoja. Joo, kyllä pitää tuota, nää on vissiin vaan ihan juoksuhaltoja. Joo. Sitten tuota. Kessillä avaruusalusta. Tipahti. Mistä vitusta maamutaan? Hei, täällä on ovi. Eiku, mihin tää menee? Eiku joo, tää... Se menee vaan tähän samaan. Niin joo, tää on tässä. Kyllä se eteenpäin taisi olla. Tänne Capitol Buildingiin vai mikä teillä? Capitoli, joo. Capitol. Tai onks tää on Citadel vissiin? Tää katolla tarkkaampuja. Niinku se oliko oma? Ja täällä vielä ammutaan. Sivusta. Mitä helvettiä? Täällä tulee. Mun paikassa on ilmaisia ammuksia. Sinkoo. Takana on yksi pallo. Joo, se iskee me sitä kyllä. Mä oon kämpeltä täysin. No niin, me ollaan kaikki täällä. Jes, hyvä. Okei, onko se vielä se trikodi siinä? Jep. Antaa tuolla ulos. Mä oon sitten ihan kuollut. Se on aika lähellä kaatunut. Loppu singaston luvoi. Sama. Mulla on 19 HP. Ei kun ei tannutkaan vittu. Dr.
there. This close to the Citadel, they've turned the streets over to Striders. I think we can push them back if we can just get to high ground. We're almost to the Citadel wall, Doc. I don't know how the hell we're gonna breach it, but... Mikä se Strider on? Se on se tripodi. We have to get to the horse! Oh. Sieltä voin kietellä. Sain ainakin pari tolla. Joo. Tallolla. Valkoisia tulee ylhätä. Stormtroopereita. Nää muuten nää kaverit hiilaa meitä sitten tarvittaessa. Hiilaa. Ei hiilaa mitään. Meni alas. Nice. Tilanne vuonna 2020. Kaupat ovat täynnä tyhjyyttä. Kun korona tuhosi maailman. Juu. No aika vanhat kyllä nämä kassakoneet täällä. Jep. Oho, täältä tulee. Onko teillä mitään? Ei oo mitään. Ei oo singon kuteja yhtä. Totahan voi vahingoittaa tuolla... Joo. Totahan voi vahingoittaa myös niinku ihan niinku tällä... Assault Riflen kakkosella. Siis on meidän takana. Periaatteessa me voitais vaan juosta jos meillä ei oo niin juosta vaan läpi. Täällä on kombineesti. Mikä toi piipitys on? Täällä räjähti. Granaatti jatkuu sitten. Täältä saa hiileen. Ouch. Mä
Ouch. Kuka mut on? Jostain... Joku räjäytti. Oli vittu. Varmaan granaatti. Eiku strideri, joo joo, okei. Okay. Tilaka, ei vittu, ui saakeli. Alas, joka puoli tulee tän, oho. Oho. Granaattiin kuolin taas. Joo, näitä vaarallisia. Tuo keskellä ylhäällä tuolla pyöitään porukka. Joo, siellä on paina. Ai vittu. Ne kiersi taakse. Eikö me ei nyt pudottaa tää tripodi? Joo. Ei molemmat. No kokeillaan. Varokaa tarkkaampuja. Kaksi alhaalla. Okei, okay, yksi kaatu. Kui saakeli. Alokas te kohteenanne alien alus, ampukaa, tuhotkaa. Yes. Nyt monument kaatuu. Kato, siellä on toi koira. Katos, katos. Näin. Koira meidän kanssa. What? Laitaan parni tossa. Through the plaza, knocking over walls, and I think he's looking for Alex. He seems to have it set in his head that she's in the Citadel. I figured Alex wouldn't want him getting any deeper in trouble, but hell, you try stopping him. Alex pitää pelastaa kyllä. Alex. Joo, se on. Hey, on. Alex pitää pelastaa Alex. Wants you to go through, Gordon. You'd better hurry. No shit.